kisan nimi myyntipäällikkö vastaa oikea pelaaja. Kyllä. Ja toisessa päässä on maali ja siinä on OC Systemsin turvalasi ja kisa on kumpi pystyy ensin rikkoon lasi. Eka yritys ja ei muuta kuin suoraan syvään päätyy. Ai mun vuoro. Sun vuoro. Ai! Ei lähelläkään. Nousee ihan vähän liikaa. Ei riitä jääaika tällä menolla. On hyvä. Ei. Mut ei oo sun lasi. Ei niin. Nyt pitää sun lasi. Juu. Oi. Pystytäänkö leikkaamaan semmonen kuva, että osuu? No ei, osuu se nyt kohta. Ei! Se taisi se kilpailu ratketa siihen. Ai. Eikö sillä nimenomaan sillä kivipaperisaksilla arvottu, että kumpi aloittaa? Tasoittaa. Ja saa edun. Noniin. Pompula! Ei sulla vielä riitä voima ampua ilmassa. No ei kai tuota nyt pompulla lasketa. Vähän. Meillä taitaa väärä mies olla ylivoima. Maaliin kai tässä niin on tarkoitus. Tästäkin pelissä osuu. Nyt hajosi jo hyvin. No niin, eiköhän se riitä. Nää on ne ekaat. Joo. Sen jälkeen sitten tietysti siitä jännite hajoo, niin vähän tuhoisampaa jälkeen. Niin vika meni läpi. Niin vika meni sit läpi, mutta kyllä siihen aika kova isku saa antaa. Se kyllä säilyy ehjänä. Joo. Ehjänä eikä murru kokonaan. Ei tuo sunkaan kutiini ihan kevyimmästä päästä Ei. ole.